No niin, tervetuloa. Tässä demoamme tämmöistä Taikalanka-turvalankaliittymää Hotline-toiminteella. Nostetaan tämä demopuhelimen luuri. Odotetaan hetki. Lähtee automaattisesti yhdistämään, hakemaan ringistä jäseniä. Ensimmäinen puhelin soi. Hän ei pystynyt vastaamaan. Menee seuraavalle. Sielläkin oli muita kiireitä. Siirtyy kolmanteen lenkkeilijän ranteeseen. Ota puhelu vastaan näppäilemällä numero 5. Odota hetken. Puhelu yhdistyy. Haloo? Kuuluuko sinne? Onko kaikki hyvin?